Rukoillaan vielä hetki. Sinä ylösnoussut vapahtaja, tule tähän hetkeen Pyhän Hengen kautta. Anna sanan kirkastaa meille jotakin meidän sydämemme kivistä, jos siellä niitä on. Ja poista ne painavat kivet jokaisen sydämeltä. Kiitos, että kuulet meitä. Aamen. Täällä jo kuulimme monta ihanaa Raamatun tekstiä. Ja niitä en käy uudestaan lukemaan, mutta kuitenkin, koska eri evankeliumit kertovat melkeinpä samoin sanoin, mutta kuitenkin luen tästä sitten Luukkaan evankeliumista luvusta 24. Ensimmäisenä päivänä sapatin jälkeen naiset jo aamu varhaisella menivät haudalle ja ottivat hankkimansa tuoksuöljyt mukaan. He havaitsivat, että kivi oli vieritetty haudan suulta. Ja kun he menivät sisälle hautaan, he eivät löytäneet Herran Jeesuksen ruumista. Kun he olivat ymmällään tästä, heidän edessään seisoi yhtäkkiä kaksi miestä sädehtivän kirkkaissa vaatteissa. Naiset pelästyivät ja painoivat katseensa maahan. Mutta miehet sanoivat heille, miksi etsitte elävää kuolleiden joukosta? Ei hän ole täällä. Hän on noussut kuolleista. Muistakaa, mitä hän sanoi teille ollessaan vielä Galileassa. Näin täytyy käydä. Ihmisen poika annetaan syntisten ihmisten käsiin ja ristiin naulitaan. Mutta 3. päivänä hän nousee kuolleista. Silloin he muistivat, mitä Jeesus oli puhunut. Haudalta palattuaan naiset veivät tästä sanan 11 opetuslapselle ja kaikille muille. Nämä naiset olivat Magdalan Maria, Johanna, Jaakobin äiti Maria ja vielä muitakin oli heidän kanssaan. He kertoivat kaiken apostoleille, mutta nämä arvelivat naisten puhuvan omiaan, eivätkä uskoneet heitä. Pietari lähti kuitenkin juoksujalkaa haudalle. Kurkistaessaan sisään hän näki ainoastaan käärinliinat ja hän lähti pois, ihmetellen mielessään sitä, mitä oli tapahtunut. Israelissa oli tapana, että kaikki vainajat pyrittiin hautaamaan arvokkaasti. Ja kyllähän meillä Suomessa toimitaan aivan samoin. Israelissakin haudattiin joko maahan tai sitten kallioluolaan, kuten Jeesuskin haudattiin. Eihän Jeesus ollut valmistanut itselleen hautakammiota, koska hän tiesi, että ei hän sitä kauan tarvitse. Ja Joosef Arimatialainen oli hurskas mies ja hän oli halunnut tämän hautapaikkansa luovuttaa Jeesukselle. Ja niin Jeesus vietiin hautaan, mutta niin kuin tuossa luvun alussa kerrottiin, niin nämä naiset olivat ilmeisesti sitä mieltä, että ei kaikki mennyt sen mukaan, mitä yleensä tehdään. Ei heitä pelottanut sinne mennä. He ottivat nuo tuoksuöljyt ja muut ja ajattelivat, että toimitaan aivan niin kuin ennenkin. Laitetaan tuoksuöljyä Jeesuksen iholle ja sitten vasta käärinliinat ja nämä tuoksuyrtit. No, sen me tiedämme ja olemme kuulleet monta kertaa, että nämä naiset keskustelivat mennessään, että kuka ihme voisi vierittää sen suuren kiven pois siitä haudan suulta. Se oli yleensä semmoinen myllynkiven muotoinen, joka oli helpompi tietenkin pyöritellä kuin joku semmoinen muhkurainen kivi. Mutta naisten ihmeeksi, niin kuin kuulimme, kivi ei ollutkaan paikallaan. Mutta vielä suurempi ihmehän se oli, että ei siellä Jeesuskaan ollut siellä haudassa. Mutta olihan siellä toki enkeleitä. Ja niin kuin jos olet Raamattua lukenut ja tiedät hengellisistä asioista, niin enkelit ovat paikalla silloin, kun jotakin erikoista on tapahtumassa tai tapahtunut. Kyllähän me tiedämme, että Jeesuksen syntymästä enkeli ilmoitti Marialle. Ja nyt enkelit ilmoittivat, että hän on noussut kuolleista.
No, naiset olivat hämmentyneitä ja ajattelivat, että nyt tästä täytyy sitten opetuslapsille juosta. Ehkä hekin jaksoivat juosta, jos eivät olleet kovin vanhoja. Mutta se, että opetuslapset ei uskoneet heitä, niin minä luulisin näin, että he vähän närkästyivät. He ajattelivat, että heitä on monta naista ja kaikki näkivät saman, että hauta on tyhjä. Ja nämä miehet eivät usko. Mutta he pelkäsivät. Tiedämme sen, että opetuslapset pelkäsivät sitä, että heillekin voisi käydä samoin kuin Jeesukselle. Ja olisi luullut, että opetuslapset olisivat tästä kuolleen heräämisestä jotakin oppia saaneet Lasaruksen tapahtumasta. He olivat mukana silloin, kun Jeesus meni tuonne Marian ja Martan ja Lasaruksen kotiin ja hän oli saanut viesti jo aikaisemmin, mutta hän ei heti mennyt paikalle. Ja Martta sanoi hänelle, että Herra, jos sinä olisit ollut täällä, niin Lasarus ei olisi kuollut. Mutta Jeesus herätti Lasaruksen. Mutta ei tämä ollut opetuslasten muistiin jäänyt jostakin kumman syystä. Nuo kaikki tapahtumat, mitä olivat tapahtuneet tuossa Jeesuksen kuulustelussa ja ristiinnaulitsemisessa, olivat niin järkyttäneet jo heitä, että he ehkä ajattelivat, että paras on pysyä vaan siellä lukkojen takana. Kyllähän meille itse kullekin jonkun läheisen kuolema on vaikea hyväksyä, varsinkin jos se on lapsen tai sitten jonkun läheisen äkkikuolema. Mutta se kysymys siitä, että Jumala kerran herättää kaikki kuolleet, aivan kaikki, olivat he sitten hukkuneet tai sodassa kuolleet tai missä tahansa. Eihän meidän järkemme sitä voikaan ymmärtää. Siihen tarvitaan sitä uskoa. Sitä ei kyllä mistään kaupasta saa. En ole kuullut, että missään kaupassa myytäisiin, että on vahvaa uskoa ja vähän heikompaa uskoa ja ihan monenlaista uskoa. Se on sydämen uskoa ja sitähän ei voi oikein sanoa, minkä näköistä se on. Se on sellaista uskoa, joka luottaa siihen, mitä Jumalan sana meille kertoo ja mitä meidän sydämemme myöskin sanoo, että tämä on totta. Vaikka ei meidän sydämemme aina puhu totta, se voi joskus olla väärässä ja Jumalan sana oikeassa. Niin kuin tuossa Ari luki, kuinka Jeesus puhutteli Mariaa. Jeesus oli muuttunut. Hänessä oli jotakin sellaista kirkkautta, taivaallista kirkkautta, jota ei ennen opetuslapset eikä kukaan hänen ystävänsä ollut hänessä nähnyt. Ja siksi he eivät tunteneet häntä. En tiedä, olisiko siksi niin vaikea ollut ymmärtää se, että Jeesus on todella ylösnousut. Ja niinhän muistamme, kuinka Tuomas sanoi, että en minä usko, ellen saa koskettaa hänen näitä naulan jälkiä käsissä. Ja Tuomas sai koskettaa ja hän uskoi. Se, että Jeesus pystyi yllättämään kaikki. Hän voi ilmestyä lukittujen ovien taakse. Tai niin kuin muistamme Emmauksen tien kulkijoille. Hän vain yhtäkkiä oli heidän vierellään. Ja monesti hän joutui sanomaan ja sanoi mielellään rauha teille. Että hän sai sen turhan pelon ihmisten sydämistä pois. Mutta sitten tuli mieleeni tämmöinenkin ajatus, että mitähän maaherra Pilatus olisi sanonut, jos Jeesus olisi ilmestynyt hänelle. Jeesus olisi sanonut, että minä olen se Jeesus Nasaretilainen, jonka sinä tuomitsit ristin kuolemaan. Mutta ei Jeesus todella ilmestynyt hänelle. Hänhän oli tämä Pilatus tehnyt näin, kun ylipapit ja fariseukset olivat tulleet pyytämään, että Jeesuksen haudan lähellä täytyy olla vartiointi. Koska hän on puhunut siitä, että hän nousee kuolleesta, niin Pilatus arveli ja nämä ylipapit ja fariseuksetkin arvelivat näin, että opetuslapset tulevat ja varastavat Jeesuksen ruumiin. Ja sitten näin käy, että sitten he sanovat, että Jeesus on ylösnousut. Mutta nämä
Nämä vartijat säikähtää ja olla aivan toimintakyvyttömiä. Ei heistä ollut estämään sitä, että Jeesus nousi kuolleista. Eihän Jeesus halunnutkaan ilmestyä kelle tahansa, vaan kaikille heille, jotka olivat olleet häntä lähellä, kuten opetuslapset ja monet muut hänen seuraajansa. Kyllähän 40 päivän aikana ehti ilmestyä monelle. Kyllähän tieto siitä, että hän oli ylösnoussut, kantautui Pilatuksen ja kaikkien valtaa pitävien korviin. Kyllä he tiesivät sen, mutta eivät he kyselleet, että missähän se Jeesus mahtaisi heille ilmestyä. Jos katselit tänä aamuna Jumalan palvelusta TV:stä, niin tiedät, mistä aion muutaman sanan vaikka tässä sanoa. Tämä pastori puhui siitä, että meillä voi sydämessä olla niitä kiviä sydämen päällä, jotka estävät meitä uskomasta ylösnouseeseen Jeesukseen tai iloitsemaan tästä ylösnousemuksesta. Näitä kiviä on niin monenlaisia, mutta kyllä se yksi kivi voi olla epäusko, joka estää näkymästä, että hauta on tyhjä. Ja voi se olla elämän murheet, sairaudet ja muut ahdistukset, jotka ovat niitä kiviä. Ehkä meillä kenelläkään ei ole taskussa kiviä, jolla heittäisimme toisia ihmisiä noin kuvannollisesti. Sanotaan siellä Raamatussa myöskin, että aika on heitellä kiviä ja aika on kerätä kivet. Mutta kuka vierittää epäuskon kiven pois? Ei meistä itsestämme taida siihen olla. Siihen me tarvitaan Jumalan sanaa, Jumalan pyhää henkeä, tällaista yhdessäoloa, yhdessä rukoilemista, sitä, että tule Jeesus minun elämääni, elä minun sydämessäni. Hän sanoo tänäänkin, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn hänen luokseen sisälle ja me aterioitsemme hänen kanssaan. Tällainen ylösnoussut Jeesus meitä odottaa sydämen ovella. Toivottavasti hän on monen sydämen oven sisäpuolelle jo päässytkin. Mutta ellei ole, niin sinä voit aukaista sydämesi oven. Niin, että sieltä niitä kiviä, jotka painavat sinua jollakin tavalla, niin voi Jumala ja Jeesus vierittää pois. Muistan hyvin, kun rakas isä oli kuollut, niin minun sydämeni päällä se suru oli ihan niin kuin kivi. En muista, että vaikka olen kokenut monenlaista läheisen kuolemaa, niin en muista, että muiden kohdalla olisi tuntunut, että sydämen päällä on kivi. Toki se vähitellen sieltä häipyi ajan ja Jumalan antaman lohdutuksen kanssa. Nyt toivotan sinulle, että sinä saisit tänä pääsiäisenä kokea pääsiäisen ilon ja vapauden. Vapauden kaikista sydämen kivistä ja painoista. Aamen.